toistan. Okei. Okay. Sivu, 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 sivu. Sydän ja yes. Okay. Vielä yksi otto. No niin, tähän saa laitettua sitten TikTokiin aamulla. Herätys 7.15 vaikka. Eikä. Koulu on jo alkanut. Hyvä tosta. Mitä? Minun pitää olla puolittaa. Jep, ei kyllä yhtään yllätä, että se on taas myöhässä. Varmaan tekee taas jotain tanssia. Siis Elan haastevideohulluus on mennyt ihan liian pitkälle. Älä. Ei vitsi. Kato! Tyyppi on vartin myöhässä ja silti kehtaa kuvata näköetäisyydellä videota. Tule sisälle! Siis sä et oo tosissas. Anteeksi. Mä niinku unohdin ja ajattelin, että jos mä vähän tanssisin sinulle, niin ei se haittaisi mitään.